On vähän haalistunut nämä mun puolikuppipenkit. Parissa kesässä, tai no vähän ylikin parissa kesässä, niin mä ajattelin nyt värjätä ne. Mä tästä tämmösen testin nyt tein, niin ihan hyvä värinen tulee. Saasin tämmöstä Briteistä. Justin tätä samaa sävyä, mitä mulla on nämä muutkin nämä verhoidut. Tai nämä nahat, mitä mä oon täällä laittanut. Tosiaan. Tällä mä ajattelin nuo nyt käsitellä. Eli tää on tämmönen nahan värjäys aina. Mä tuolla tosiaan nyt teen nuo kaikki nuo punaiset osat tästä. Tuo tuo merkki on vähän hankalampi. En tiedä pitääkö se jollain siveltimellä tai jollain tehdä sitten. Saa nähdä, että miten sen saa, se on niin hankalan näköinenkin. Ja kukas meillä täällä on? Niin, mitä tikotitte, mitä nyt, joo. Tosiaan tähän voi pistää, tai siis ruiskulla ihan vaan. Tähän laittaa. Ja toinen vaihtoehto oli töpöttää sienellä. Ja tämä oli mun mielestä paljon niin kuin helpompi, kun en mä niitä penkkejä jaksaa lähteä irrottaa täältä näin. Niin liian kova homma. Ei sinne hirveän kauaa menisi, mutta ei jaksa. Niin. Mä nyt tein tämän vaan tällä systeemillä. Eli eka vaan tätä vähän kastoin maaliin ja sitten vedin tästä vaan näin suurin piirtein. Ja sitten vaan noin tuputin ton koko alueen. Että sai hyvin noihin kaikkiin. Tai kaikki nuo sai ton kuvion tosta niinku tavallaan näkyviin. Niin. Tässä on niinku alkuperäinen kuvio ihan. Tosi hyvän näköinen kyllä tuli. Ja tosiaan tämmöisellä vaan niin kohtuu helppo homma oli. Ei siinä mitään. Kyllä tuossa varmaan joku... No tossa meni 5 minuuttia, niin menisiköhän tää sitten koko hommas joku parisen tuntia varmaan ainakin. 2-3 tuntia, kun nuo pitää kumminkin suojata nuo kaikkia. Sun muuta. Ja tämän tosiaan ei pitäisi nää sitten haalistua. Tämän näin, tää ainakin luki, että tämä ei pitäisi haalistua ollenkaan. Eikä pitäisi mitenkään halkeilla tai mitään. Eikä tuo nyt kallistakaan ollut. No, niin tosiaan nyt nuo penkit tuolla tee. Mutta nuohan pitää tosiaan eka puhistaa jollakin. Mä ite oon käyttänyt tämmöisissä hommissa ihan tinneriä vaan. Mutta kun mulla ei tinneriä nyt oo, niin mä teen nyt brake cleanerillä vaan. Tinneri on siitä hyvä, että sillä lähtee oikeastaan kaikki pois, mitä siinä on siinä päällä. Ja siihen jää semmonen tosi niinku matta pinta, niin siihen tarttuisi tosi hyvin tämäkin näin, tää nahkamaali. Tai tää värjäysaine. Niin tarttuisi paremmin kuin näinkin, mutta kyllä mä uskon, että se näinkin tosi ihan hyvin pysyy. Mutta joo, mä voin tätä nyt jatkaa tän tekemistä ja mä pistän jonkun videon pätkän vielä kohta, niin nähdään, että miltä se näyttää, vaikka kun mä oon tän ekan penkin saanut tehtyä. Mutta joo, jatketaan tästä, niin katsotaan miten onnistuu. Ihan hyvältä ainakin vaikuttaa ja väri on just eikä melkein.
No niin, nyt olisi eka penkki tehty. Just otin nuo suojaukset pois, niin ihan mukavan näköinen tässä tuli, kun vertaa tuohon toiseen. Ja tosiaan päätin vetää tuon FK-merkinkin suoraan tuosta, kun se oli haalistunut se merkkikin, niin se oli typerän näköinen, kun toisella puolella olisi ollut vähän eri värinen. Vähän näin nyt muista on ihan hyvä. Mä nyt kattoo vielä toista puolta, niin näitä nyt niin vertaa, niin onhan siinä melkoinen ero. Ja ton värinen se oli. Ja siis oli ton värinen, on ollut, mutta se on haalistunut vaan niin pahasti. Sitten vielä toinen seuraavaksi. Niin mä voin tosiaan näyttää vähän, että miten mä tuon tein. Vähän mallia. Vähän joutuu siivoamaan, kun tuli punaista tonnekin noin, mutta se lähtee ihan kynneltä rapsuttamaan. Ja tuli kyllä siisti, pakko myöntää. No niin, lähdetään värkkää tää toista penkkiä. On kyllä älytön tää ero. Ihan älytön ero. Tosiaan mä vähän dippasin sientä tuonne purnukkaan ja sitten vaan näin vaan töpötetään. Noin. Se on vähän tökerön näköinen vielä. Mutta sitten me otetaan toinen sieni ja tehdään sillä uudestaan. Saan tällä näitä ylimääräisiä tästä pois. Ja noin. Nyt se on semmonen kuin kuuluukin. Eikä noin helppo homma se on. Mä tohon laitan toisen kerroksen vielä, mutta niinku tällä periaatteella. Ei oo mikään monimutkainen homma kumminkaan. Mutta joo, jatketaan. Nyt olisi toinenkin penkki tehty. On kyllä erittäin hyvän näköiset nyt. Väri on justi eikä melkein. Tuli kyllä hyvää, pakko myöntää.
Vähän joutuu vielä siistimään noita, mutta muoviosia toista noita ja sun muuta, mutta ei nyt mitään pahempaa. Pakko myöntää, että onnistui kyllä erittäin hyvin. Mä laskeskelin, että näihin meni yhteensä aikaa semmonen 5 tuntia. Ei ollut ihan niinku nopea homma tämä, mutta no, nyt on huomattavasti parempi kuin oli ennen. Täältä ainetta jäi puoli purkkia vielä. Ei nyt mennyt hirveästi. Eikä suurin piirtein tän, oliko tässä nyt jo 250 millilitraa, niin suurin piirtein tämän verran tarvitsee yhteen penkkiin, jos tekee kokonaan. Tai joku 2 desiä varmaan menee yhteen penkkiin, jos nyt alkaa koko penkkejä värjäämään. Ja mä pistin 2-3 kerrosta noihin, että riittää ainakin. Mutta joo, oon kyllä tosi tyytyväinen. Joo, eipä tässä muuta. Se homma oli siinä.